Tänään on sininin nostopäivä. Vettä tulee yli 10. Syysflunssa. Oikein niinku perinteinen veneen nostopäivä. Ei tää muuten olisi mukava. No niin, Pauli sai nostettua vene trailerille ja lähdetään kohti telakkaa. Pohja näyttää oikein hyvältä, eli vene on telakalla ja keli on ihan järkyttävä. Ei muuta kuin painepesuri esiin ja pohjaa pesemään. Viime vuonna tosiaan hiottiin pohja. Se kyllä kannatti. Tää on nimittäin, on kyllä hyvässä kondiksessa. Pieni limakerros lähtee painepesurilla, pienellä kevyellä hankauksella, niin hyvä tulee. Pohja pesty, kirkko on veneen ympärille on ruvettu rakentamaan taas talveen varten. Hemppelin Underwater Primeri vanhan myrkkymaalin päälle, siihen Internationali Hardi. Ja voin sanoa, että oli muuten ihan toimiva juttu. Ei ollut yhtään näkkiä ja lima lähti ihan kevyellä painepesulla. Pesulla veke, ei tarvinnut hangata yhtään. Aivan puhas, kiiltävä pinta. Loistavaa. Mitäköhän tehdään ensi keväänä? Ei tarvitse pohjaa hioa, en tiedä. Jos sähköt.